todettakoon, että 125-vuotisjuhlaottelun, 130-vuotisjuhlaottelun ja 135-vuotisjuhlaottelun Ols on voittanut, jotenka nyt ollaan sitten jinksattu kaikki totta kai valmiiksi. Siinä oli hienoa taustatyötä, en olisi itse tiennyt. Loippokin avasi kauden maalihanansa Steelersia vastaan. Näin sitten Matias Tiira tulee keskustaan ja laukoo tämän ottelun ensimmäisen maalin. Kauden 9. maali Matias Tiiralle, joka on kyllä kovassa pistevireessä tällä hetkellä. Ei sitä mihinkään pääse. Tästä se lähtee se tilanne. On kyllä hieno kääntö Karvoselta tuohon keskustaan. Ja näin. Itsellä on ehkä se mutu, että hirmu harvoin niistä niin kuin maalia sitten tehdään. Sama asia myöskin tuolla kiekon puolella. Näin, loistava volley Mika Hirsikorvelta, ja se on kauden avausmaali, ja se tulee kyllä nyt tärkeään paikkaan tähän erään alkuun heti ylivoiman jälkimaininkeihin. Hirsikorpi keskitalo pikku laittaa volleilla ilmastopallon maan. Hyvä ajatus pelata sinne Holapalle, ei osu palloon. Salonen. Näin sitten Wikstedt, ai sentään, onpa komea maali. Niko Petteri Holappa 3-0, ja Antti Wikstedillekin pistetili auki tähän otteluun. Siinä Salonen pääsee jo hyvin ristään ja on käännön paikka, mutta tuossa iäs haistaa hyvin, että mitä siellä on tulossa. Ja aika maukkaasti Antti on jo kattonut siitä valmiiksi, että mihin pystyy. Lund. Alakolmiolla tiikerit pyörittää, ja nyt lähtee Lund nostamaan laitaa pitkin, hakee takatolpalle, ja olipa komea maali Mika Iskanius maalin tekijänä, ja nyt oli kyllä tekemällä tehty häkki. Joo, siinä pikkusen tuo miesvartiointi hukkuu tuonne takatolpalle, ja sitten hieman tämmöinen, mitä on muutama lirahellut tuonne, toki hyvästä paikasta pääsee tuosta poikittaisliikkeestä laittamaan, mutta Sorri. Ottelu ylittänyt juuri puolen väliin. Wikstedt lauko, ja ai sentään. Antti Wikstedt 4-1 kauden ja 5. maali ja 1+1 jo tähän erään. Oliko se taktinen seinä siinä? Oli, ehdottomasti oli. Älä vielä DJkin nyökyttelee. Kyllä. Vahvalla lajituntemuksella. Jälleen lähtee Dirlanda soimaan. Nytkin on tällainen muutaman maalin johto, aivan kuten viikko sitten, niin aika lailla näillä paikkeilla silloin alkoi ne ongelmat. Niin nyt on mielenkiintoista, onko Oulussa mitään oppinut. Lindroos Rintala, ja sieltä tulee välitön kuitti. Ehkä ei pitäisi lähteä edes sanomaan mitään. Rintala, kauden 8. maali ja 4-2. Joo, vähän huolimaton peli, siinä ei hirveätä hätää ollut, ja sitten rypytettiin tuohon, ja hieno laukaus suoraan syötöstä takakulmaa. Jos mietitään, niin Tigrit on ylivoimalla iskenyt ennen tätä iltaa 6 maalia, Ols puolestaan alivoimalla päästänyt eniten maaleja liigassa, eli 15 takaiskua alivoimalla, ja sieltä tulee seuraava Joakim Lund 4-3. Joo, tuossa alivoimalla niin ei oikein saada niinku pallolliseen painetta, mikä ei sinällään vielä olisi niinku ongelma, jos nuo peittolinjat ja peliasennot sitten tukkis, mutta eihän tuosta voi niinku muodon läpi antaa syöttää, vaikka hienon passin pistääkin. Niin. Siinä kyllä hirveästi tilaa ole, mutta sieltä se läpi menee. Karvonen. Jälleen katko, Kallio levittää, ja ai sentään Remes laukoo, ja pallo pomppii lopulta maaliin. Peli on tasan 4-4, ja meneekö se nyt sitten omista? No taitaa mennä, ensin Kivilonpolo saa sen jotenkin torjuttua. Joo, näytti kyllä, että siinä niin kuin haluttiin se sinne maaliin runtata. Että Viander, sitten iässä, ja kyllä tässä tiikeritkin ottaa tänään hyviä peittoja. Tiikerit protestoi tätä kovaa peliä, edelleen jatkuu.
55 sekuntia on ylivoimaa jäljellä. Tommi Vianer pallossa. Sorri, lähteekö laukaus nyt? Epäilen, että kyllä, ja kyllä lähtee. Budde pelastaa, mutta sitten iässä onnistuu ylivoimalla. Ja näin Olsen jälleen johtoasemaa. Ja nyt kyllä käy myöskin tiikereiden joukkue aika lämpöisenä, enkä kyllä oikeastaan ihmettele. Ja tuossa tuo äskeinen mailaanlyönti, joka jäi sitten lopulta viheltämättä. Joo, silloin se rupeaa niinku tommoset tilanteet, mikä ehkä muuten menis. Mutta silloin nimenomaan niinku nuo syötöt tuonne raiteille, niin pitää saada niin, että ei kovin vapaasti. Ja näin, Joakim Lund, hattutemppu täyteen. Iskanius tarjoilee ja Lundilla siinä. Etäisyyspeittäjään oli kyllä aika massiivisen pitkä. Joo, hävyttömän helposti tuohon ykkössektoriin yhdellä syötöllä. Että ne, vaikka ne ei niinku heti tuolla taululla näykään, niin näistä se lähtee sitten kertautumaan tämä homma. Tarkkanen, Virrankari katkoo. Sitten Karvonen laukoo, pallo on maalin takatolpalla ja sitten Sipilä kauhoo ilmasta palloa. Nyt sitten tyhjä maali ja Asla Veteläinen laittaa takatolpalta pallon sisään. Oli hieno oivallus Alfalta tuohon. Ei ole ollut häneltäkään mikään kovin vahva peli, mutta tuuletuksesta näkyy, että teki hyvää. Niin kuin voittamista tai häviämistä tai muuta, vaan siinä on eri lähestymiskulma peli. Tarkkanen laukoo kaukaa, sitten Rintala, pallo Kivilonpolon torjunasta jälleen pelissä. Wikstedt levittää, sorri, ai sentään mikä sommitelma, Olli-Matti Virrankari 7-5. Olipa maukkaasti pelattu vastahyökkäys tuossa. Nyt kyllä kuopiolaisittain ei laakasta, vaan nyt naatitaan. Olos pääsee ainakin osan miehistä vaihtamaan, Iskanius. Poikittain Loippo ensimmäisestä ohi, laukaus ja sitten pallo maali. Janne Salonen, vai hetkinen, kuka se tekee? Kyllä se Palin on, joka sen iskee. Joo, siinä tässä laidassa Välitalo myy tosi helposti tuon 1-1 tilanteen ja päästään siitä vastustajan niin kuin laukomaan. Että kyllä, Loippo menee siitä heittämällä ohi. Niin kuin tilaa ehkä ajaa sisään ja uida sinne takatolpalle. Loippo vastaan Vianer, Loippo kääntää maalin eteen. Hirsikorpi nostaa ja meneekö pallo tyhjään maaliin? Kyllä se menee! 8-6 tyhjään maaliin. Mika Hirsikorpi, illan ja kauden toinen maali.